Olihan tämä. Ihan komea. Sitten tää on. Mitä nää muuttaa sitten tässä? Ehkä pian tiedät. Sitten raahautua ottaa kuva siitä. Tultiin tämmöiseen. Tällaiseen kohtaan. Katsellaan tätä maisemaa. Näin poispäin. Eiköhän olla hetken aikaa jaksa. Se on pikkasen harmaampi keli tänä päivänä. Nyt lähdetään nykesiin tonne Rytivaaraan. Syötteen kansallispuistoon. Eilen tehtiin pikku siirtymä Saariselältä Syötteelle. Ja nyt käydään katsomassa, mitä me täältä löydetään. Täällä piti olla se Rytivaaran kruununmetsätorppa. Eikö semmonen ole? Juuri semmonen. Mutta astellaan eteenpäin ja nähdään, mitä sieltä löytyy. Mennään katsomaan. Jep. Tää vähän alkaa tämmösen tien. Tänne olisi päässyt vielä, kun olisi ollut vähän parempi maastokelpoinen auto. Helvet. Jotakin, niin. Joo, nyt... Olisikin mukava, kun se loppui se äskönen tie, se oli ruma tie. Joo. No eipä sitä nyt monta sataa metriä ollut vielä. Täällä on vähän tupassivirta. Joo, ja siinä. Kome. Puisto alkaa tosta sitten taas. Ahaa. Ukonvaara, 600 metriä on pistelty jo. Mahdollisesti tullaan tosta takaisin. Riippuu tietysti, kuinka tämä keli meitä hellii tässä matkan varrella. Tossa se nyt on yhtäkkiä tää koko lenkura. Joo. Ton näköisenä. Ahraskylä. Joo, kyllä täällä kaiken maailman infoa on. Isosyötteelle olisi 23, kun suoraan lähdetään. Joo. No mennään tätä polkua. Tää on tätä kynttiläkuuhen puskaa taas. Komeeta on. Tää on hyvää polkua, tämmönen sorastettu. Ja tää on vielä niin kuin mun mielestä ihan fiksun näköinen, kun tää ei oo mikään 10 metriä leveä, vaan on tämmönen maltillinen, niin... Tää on hyvä. Tämä on sillai varmaan ehkä paras ratkaisu, mitä tehdä voi. Mm-hmm. Pitkoksetkin on, mutta kun ne kans kuluu tasaisin välein. Niinhän ne kuluu. Saa olla uusimman, eikä ne mitään varmasti ilmaisia oot tehdä. Siellä kaikenmoisia villoja kasvaa. Tuolla on vähän enemmänkin villa. Siinä on tupaksia. Tuupas. Ja vähän pitkos puutakin tämmösen suuren joen ylitykseen. Olipa pitkä matka. Ui, vähän pehmeäkin jo. Se oli aikamoinen. Tuossa on oikein tämmönen joulupukin parran mittainen. Tässä on aikamoinen. Komio.
Tuossa voisi kuukauden päästä ruveta olemaan pikkusen muuraimia. Vähän sen oloinen nevapläntti. Mikäs täällä tällainen taulu? Nahkatieteen raha. Kyllä varma. Aikana oravan nahkalla maksettu. Ei minun aikana. Tää on aika pehmeetä, vaikka tässä on sora. Joo, tää on niin. Yllät, oho. Oi, oi. Melkein sukeltaa sinne. Joo. Telaketju talla. Täällä on joku pieni oja. Onpahan mustan näkön. Kestääköhän nämä? Kai se joku lorina kuuluu, mutta se ei nyt auta tähän kohtaan mitään. Mennään tuosta noita pitkoksia tuon. Se oli semmonen oja. Jaha. Sitten tilanne päivitystä. Ukonvaaran, Rytivaaran kierros. Näyttää kyllä kierroksen oikealle päin ja me ollaan menossa vastapalloon. Mitäs täällä sitten tulee? Rytivaaran kierros. 1.8 olisi matkoa sinne. Noni. Mutta mitä täällä on? Mikä tämä paikka on? Tässä on joku istuskellut ja tehnyt sätkää ja himassut sen. Tuossa on vanhoja kylttejäkin näköjään. No joo, sitten lähdettiin risteyksestä tänne päin. Rytivaaraan oli 1.8. Joo. Ei muuta. Hetki astella. Niin on. Tällaista polkua. Pikkasen on juurakoita, mutta tää ei ole vielä mitenkään paha. Tätä pystyy menee vielä jo. Kyllä tätä vielä pistelee verrattuna siihen, mikä siellä oli se kivipolku siellä Inarin perämettässä, niin se oli paikoin haastavakin. Täällä alkaa taas tämmönen sorastettu pätkä. Täällä olisi taas opasteita. No eihän niitä liikaa ole, ettei pääse itseä tässä hukkaamaan. Mitäs tuon Rytivaaran kierrosta ja raatetupa olisi tuolla päin. Joo. Ja tää on 1.4 Rytivaara, eli me mennään tänne. Tuolla on tämmönen pieni niittylä toki tuo kahden puun välissä. Mahtaakohan polku käydä siellä vai tota noin niin? Jatkuuko tämä vaan suoraan? Ahaa, sitten ylitetään joku vesistö. Onko sen näköiset, että uskaltaa mennä päin? Niin. Rysk. Ja tonne uimaa. No siinä vähän vettä virtoa. Se on tämmönen pieni puro. Juu. Sehän on ihan syöttöpuro. Kyllä. Sammalta on noissa kivissä, niin se on hienon näköinen. On. Komeahan tämä on. Tossa tulee muuten tommonen joku tupakin. Täällä on joku tupa. Nyt täytyy kyllä sanoa, että mulla on mitään tietoa, että mikä tämä. Ehkä pian tiedet. Onpa näppärä kämppä. On kyllä niin hieno. Oh, mega. Tosi hieno. Mikäs tää on? Nyt en kyllä tiedä. Lukeeko mitä tosta? No niin, siinä on laitettu oikein niinku kivipönkäksi. Se on lukossa, niin. Se on lok. Nyt se on auki.
Kato moro! Tässä on joku tommonen kivikasaki. En tiedä, se ei oikein. Tää on vaan joku kämppätupa. Tämmönen saa pitää pientä paussia. Niin. Semmonen kämppä se. Se ei nyt ihan totuus paljastunut mikä se on, mutta tota... Mustat oli hirret, että se saattaa olla vaikka vanha savusauna tai joku. Ah, se on aika raihnaset pitkokset täällä. Mä en oikein tiennyt, että mikä tämä reitti edes on. Mutta katsotaan nyt, meneekö tonne niittylaron työn mitään. Että onko ton ojan yli joku niin heikot sillat, ettei me ikänä päästä. Katsotaan. Jollain linnulla jäi pätkiminen päälle. Mikäs täällä makaa kontillaan tiellä? Se oot sinä. Tuolla oli toi kämppä. Sitten oli sen verran happaman näköinen, etten enää lähtenyt kokeilemaan lähemmäksi, mutta päästimme kuitenkin aika lähelle tuota niittylatua. Se on sellainen hieno vanha siinä. Tuolla on joku pieni lampikin. Mm. Joo, mutta ei mitään. Oho, Speibelin uppoaa suohon. Nyt kävellään takas tonne kämpän työ ja lähdetään jatkoon sitä reittiä kohden rytitupua tossa. Ja neva on ylitetty. Kukaan on kerinyt sillä välin edes tulee. Ei. Joo. Mutta nyt me lähdetään taas jatkaa. Mennään. Me mennään. Ja polku jatkuu. Pääsee hyvä, että polkua piisaa. Kamala, jos se kesken loppuisi. Nyt me hiippaillaan jo täällä nevan toisella reunalla. Se lato jää vähän niinku tonne, mutta kai sieltä kohta tulee semmonen moottoritie tähän. Tää suotta vaihdettiin osastoon. Saa nähdä. Täällä on vähän porrastettuja pitkoksia. Ja se Marian kännekkä nyt. Kuka se on? Hieno kukka. Onko? Siinä on monta. Minkä mä kuvaan? Tuon. Onko tuo hyvä? Se on hieno. Maaria ja kämmekkä. Mm. Se on sellainen kaktus. Muistaakseni se nimi on hieman. No niin, tarkistamme lintukirjasta. Babelin käveli onneensa ohi, että täältä löytyi tommonen jumalaton mulkero puunkyljestä. On kyllä niinku ampiaispesä. Niin. Jos se onkin. Pakuun. Oli kyllä iso. Miks sä tonne edelle? Joo, mä katsoin, että oliko tuolla joku. Mikä? Tossa oli joku erikoinen puu. Ai, tuossa on tommonen vähän erikoisen näköinen juttu kyljessä. Täytyy se nyt käydä kuvaamassa sekin. Kyllä. Täytyy nyt itsekin tänne sitten raahautua ottaa kuva siitä. Tuosta voi jokainen nyt kommentoida, että mitä tuosta eniten tuli mieleen. Siitä nyt voi saada ihmistyypistä riippuen erilaisia visioita, että mikä se on. Mennään nyt polkua eteenpäin. Mesää edeltä. Koita kiihdyttää.
aletaan tulemaan täältä mettään sisältä johonkin pellolle. Ilmeisesti me saavutetaan nyt Kruununmetsätorppa. Oho. Onpas hieno niitty. Tällainen paikka täällä, onpas hienon näköistä. Tuossa on nuotiopaikkakin. Joo. Täällä on kaikenmoista tupoa ja kämppää ja mitä täällä oikein on. Mennään tutkii vähän lähempää. Mitä täällä sitten oikein on? Ainakin vanhan ajan kaivokin tuo. Siinä olisi makkaran polttopaikka. Vähän on kypsä nuotio kyllä kaikin puolin. Kai siihenkin valkeen pystyy tekemään, niin haluaa. Sitten täällä on. Mitä nää muuttaa sitten tässä? Tuolla on vanha pata. Siinä on sitten ilmeisesti lämmitetty vettä. Ai sä oot siellä? Oliko tiellä? Hyttynenkin menee korvaan. No niin. Onpa kyllä ihanan näköinen paikka. On kyllä todella komeita kämppiä. Kyllä joku talli tämä. No joo, siellä on omavaraista elämää vietetty täällä ja näin poispäin. Näissä on ollut elukoita tuolla kummassakin. Niin on. Mutta näkyy sen verran olevan romua, kun kerkesin kurkkaan, ettei kannata ruveta kuvailemaan sen paremmin. Joo, lautatavara. Joo, tuolla on sauna ja tuossa on kaivo. Siin kaivo sitten. Mitä tästä sanotaan? Kaivon vettä ei ole tutkittu. Ei välttämättä ole juomakelpoista sitten. Joo, mutta on se aika kirkasta, mitä tuohon on laitettu. Se on ihan komi. On. Täällä on sauna. Ai se on lukossa. Siinä oli tosiaan lukko, ettei siitä nyt menty sitä katsomaan, mutta varmaan selvitään ilmankin. Tuollakin on joku tommonen, käydään siesti vähän myöhemmin. Mennään tosta nyt takaisin, mistä äsken tultiin jo, niin. On tommonen vanha kaivo. Mennään tosta poterosta katsomaan, mikä toi seuraava harmaa tuolta näkyy. Tässä on tällainen kömppeli. Mikäs tää nyt sitten lie? Tää on ihan puuliiteri. Joo, siellä on puitakin. Polttopuut. Kannattaisi aina lukea ensin ennen kuin rupee ihmettelemään, että mikä se voisi olla. Entäs tämä täällä sitten? Tämäkin on joku. Käydään nyt katsomaan, mitä siellä on. Sinne alle singahti äsken joku. En tiedä, oliko ketunpoika vai mikä sinne meni, mutta joku meni aika ripeetä vauhtia. Aha. Tähän. Fiksu. Katos. Tämä on komea. Nyt. Mitäs täällä? Vieras kirja löytyy siitä ja kaikkea vanhaa nappua ja muuta. Ja jopa se on leivin uunikin. Siinä on kyllä tavallisen vanha kiikku. Kiikku. Kaikkea vanhaa.
keittiötuotettakin. Joo. Se oli muuten jäniksen poika, mikä sinne alle meni, kun se tuli äsken sieltä pois. Selvis sekin. Mysteeri, mikä sieltä juoksi. Hai siis, kyllä on komea paikka kerta kaikki. Sellainen kämppä siinä. On kyllä hienoa rakennusta kerta kaikkiaan. Ei siinä jaksa olla, pysty olemaan ylistämättä. Tai nyt mennään katsomaan jotain seuraavaa. Onkohan tää jossain niinku sellainen virallinen polun tapainen, mistä... Ehkä se meni sitten tuolta. En mä tiedä, kuka täältäkin kuljettuu on paikoin. No mennään nyt tuonne kattelemaan. Käydään katsomaan. Jaapas, tässä on sitten tämmönen vanha aitta. Pollenkenkä on siihenkin laitettu. Joo. Mitäs täältä? No joo. Sinne on joku pyyhen jäänyt. Joo, täällä on. Tervalle haisee ja muuta, niin tää on. Näin työkalua ja muuta. Niin. Se oli sellainen paikka. Niin tuo on varmaan tota toi. Onko tuo nyt itsessään se vuokratupa täällä? En ole varma. Se on rytitupa. Siinä on vuokrakämppä. Lukossa on. Katsotaan, kyllä tää vessa on. Se on sellainen. Sä oot siellä. Evästä. No niin, mäkin kohta. Tuli evästauon paikka. Kyllä taas tommosilla pärjää. Kyllä. Sulla on se kauhea kimppu. Jotain... Niin, täytyy kerätä vähän kukkia. Voi kukkasia ja muuta. Reippaasti. Nimeä en tiedä kyllä. Joo. No niittyleinikki on se keltainen. No niin. Mutta istuskellaan nyt tässä rappusella ja katsellaan tätä maisemaa. Ja näin poispäin. Niin. Eiköhän olla hetken aikaa jaksa. Joo, käydään vielä katsomassa tuolla ladon reunassa. Joo, sitten se jäi vielä kuvaamaan. Sitten lähdetään menemään. En mä tiedä, onko täällä niinku yhtään mitään. Ei se on. Se on naulattu kiinni. En tiedä, näkyykö siellä mitään. Mutta se on semmoinen, kai näitä latoja maailmassa. Erilaisia latoja. Kyllä. Katto on ihan järi. Eiköhän nyt sitten ole ne ladot kateltuna. Niin on, sitten lähdetään. Mennään etsimään polun alkuperä. Ymmärtääkseni tuolta sitten lähdetään tonne tuota polkua vääntäytymään. Tästä ei sano. Joo, Ukonvaara. Siellä on parkkipaikka, niin tonne ilman suuntaan. Mutta tällainen paikka. Ei huono. Tämä oli kyllä käymisen arvoinen paikka tämäkin. Oh, ei mitään muuta. Täällä vaan piipahtaa, jos vähänkään lähelläkään. Lähdetään me piipahtelemaan sitten tuonne tuota kohde. Täällä taas tapahtuu kuvaussessi. Hienon näköistä nevaa tonnekin. Tuokin jotain lamparetta. Lampareita. Siinä on kunnon tupasvilla. Läjä. Sellainen läjä. Ja sitten täällä on näitä kokkovärkkejä, vanhoja pitkosriekaleita. Juuripa juuri. Jonkinnäköinen vesistö. Joku vesi.
Onko siinä joku pieni purokin vai? Joku pieni oja on. Aha. Selvä. Sellainen puro. Hän virtaa tuonne päin. Tuo näkyy seuraava tuo kauempa. Täällä lukee jotakin. Oikealle lähtis meidän polku. Ja Rytivaarasta on tultu 1.6. Joo. Mitähän noikin on? Latvakouvat ja... En tiiä. Ei sano mitään. Ei mitään. Oikealle. Sinne päin. Täällä ei nyt ihan hirveesti ole kyllä maisemaa päässy oleen. Rytivaaran jälkeen, kun myötäpäivään kiertää, niin tää on tätä polkua. Se on sitä riteikköä nyt. Oh, aikamoista joo. Lämminkin tulee. Tuli välillä tämmönen kallioisempikin paikka. Mitä täällä oikein ikinä on? Tuolla on jotakin vesistöä. Onne, tässä käy muuten tuuli mukavasti. Ai ai, nyt voit vaikka tunnin seistä kyllä tässä. Jestakkahan vedän lämmin on ollut. Tiu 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 tiu. Tuo jaksaa päästä koko ajan. Kyllä. Täällä nyt taas tää maisema otti ja muuttu. Oikein niinku urakalla, että tuota sysimustaa kuusimetteen on tultu hyvän aikaa. Sitten pölähtee taas tällaista vasten. Niin. Tää on kummallinen tää Suomen luonto. Oh, aika erikoinen. Mm-hmm. Tää on taas tämmöset kivirappuset oikein. No niin on. Näitä on piisa. Tällä reissulla ollaan menty paikalla. Oh. Pitäkään oikein käydä tuossa reunalla katsomassa, että mikä tämä sitten on. Tää. Onhan tää nyt hieno. Tultiin tämmöiseen, tällaiseen kohtaan. Kyllä muuttuu kyllä kerrasta. Joo. Ja on kirkas vesi taas on täälläkin. Onko kaloja? On varmasti. Joo. Mennään eteenpäin. Tuo näkyisi olevan ehkä pitkos. Menisikö se ylitte tuolla? Joo. Ja vielä kun löytä polulle. Joo, mä ajattelin, että käydäänkö tossa vielä. Joo. Tästä nyt kerran. Se polkuhan on siinä heti vieressä. Katsotaan mitä on. No joo, on. Aika savipeltoa paikoin. On. Mutta hauskan näköinen paikka. Oh. Onhan se. Siinä on oikein penkkikin, että saa perseensä laskea välillä. Mikä tää rimpilampi? Rimpilampi. Kyllä, selvä. Tuolla on kyltti. Jos sattuu näkyy. Joo. Siinä on vähän telttapaikat vähissä, jos on kiviä, ja sitten tuossa on vähän taas kaltema. No juu. Ei kai siellä kukaan telttain. Tai mistä minä sen tiedän. Aika hienoa kalliomuodostelmaa taas tossakin. Oikein tämmöistä kivipaasia. Siinä on joskus möyrästänyt kovasti, kun tommoseksi on mennyt. Mutta tänne jo voi ihan kutsua, että tässä on se kallio. Siitä alkoi sitten taas jonkinmoinen pitkospätkä. Näitä on laitettukin, ne oli
hyväkuntoisia ainakin tässä. Pirun hyvin astella. Olihan tämä. Ihan komea. Kyllä. Tässä on vanhoja pitkoja. Niin on. Pieni lampi se oli, mutta komia oli sen ympäristö. Kyllä. Siellähän se vähän siinte. Kato, ne joku. Mikä sinne jäi? Kurisu. Piikkilanka. Niin on. Jos jonkinmoista Tintin säveltä kuuluu. Joo. Tää on oikein tämmöstä neulaspolkua taas. Joo. Tää on hieno, vaikka menis pyörällä. Tämmöstä voisi olla loppumassa. Kyllä. On kyllä. Siellä on joutseniakin tuo kaukana. 3 kappaletta ainakin. Niinpä. Siellä on poikainen. Sama sileä jatkuu. Näkyykö ne joutsenet vielä tuolla? Tästä. Kyllä ne nyt jo on niin kuin jäänyt tonne. Ei, jäi tonne taakse kauemmaksi. Kuinka siellä kulkee? Kai se siinä. Hyvin. Joo. Keskimääräistä paremmin. Kyllä. Aivan. Sitten ei muuta. Taas tossua toisen eteen. Täällä rupeaa sitten taas hieno mäntykangas vaihtuu tämmöiseksi kivipoluksi ja juurakkopoluksi. Takana laiton nuotio. No niin, se on hyvä. Täällä virtaa joku pieni jokipurro tai mikä lie taas. Ai täällä kun vettä menee tuhansia litroja. Pato-oja. Semmonen tuossa ainakin lukee. Tuolla on oikein kunnon tommonen kellertävä vaahtomällen. Joo. Kyllä on olevina mustaa tuo vesi tässä, vaikka se on aivan kirkasta. Niin. Jännä homma, miten se kun ei oo auringonvaloa juurikaan nyt, kun pilves. Niin on todella tumman olosta. Katos ja sitten päästään uuteen nousuun. Ja tuolla se oli se pienen pieni putous. Tommoinen. Se on se pato justiinsa. Huh. Ei siinä. Täällä on tämmönen este. Joku on laittanut sen siihen vartavasti. Vielä kallistu tuon verran. Säkin pääsit. Hyvä. Ai perjantai, kun puri joku tonne. Mäkäräi siellä aika lailla ne. Nyt on kyllä niin paljon elukkaa pyörimässä, että ei mitään järkeä taas on. Tossa on toi järvikin, minkä läheltä me silloin aloitettiin tää kierros. Rupee olemaan niin kuin loppusuorilla. Tiesitkö? Joo. On niin kuin enempi voiton puolella. Kyllä. Eikä tässä mitään voittamista muuten on. Elukat nyt vähän meinaa häiritä. Että. Joo. Päästiinhän me sieltä puskasta pois. Kyllä. Puolella väheni ötökä, kun pääsin no tänne. No joo. Vähän aukeampaa. Kyllä. Joo, mutta nyt te on autolle pikku matka tätä rumaa tietä, niin sitä ei paljon viitti kuvailla. Eipä kannata. Suunnitellaan uusia videoita ja näin poispäin, niin palataan sitten taas. Näin tehdään. Heipä ralla. Heipa.